yleisesti se ensimmäinen ennakkoluulohan tästä asiasta on juuri se, että avustaja harrastaa mun kanssa mikä sitten pitää selittää. Ja sen jälkeen sitten sekin ihminen, jolla ei ole minkäänlaista kontaktia tai kokemuspintaa vammaisuuteen ylipäätään, niin hän ehkä paremmin sen ymmärtää. Ja sitten toinen väärinkäsitys on se, että avustajan on pakko tehdä niitä asioita. Kyllä. Kun mä oon esimerkiksi avustajani työnantaja, niin sitten jos minä sanon, että nyt tehdään näin ja näin, niin sitten avustaja kokee, että hänen on pakko se tehdä. Vaikka aina voi kieltäytyä. Ja just noista keskustelupalstoista tuli mieleen, että silloin kun meidän se perjantai-dokkari ilmestyi 4 vuotta sitten, eli siinä kerrottiin mun ja mun kumppanin elämästä ja avustajista. Silloinhan siellä keskustelupalstoilla oli niitä kommentteja, että lähetys se avustaja muakin panemaan. Ja tämmöisiä kommentteja just semmoisilta ihmisiltä, joilla ei ollut minkäänlaista tietoa tästä aiheesta. Et mun mielestä aika hyvin silloin, kun pääsee keskustelemaan ihmisten kanssa tästä ja murtaa ne kaikki niin kuin ennakkoluulot, niin sen jälkeen se ymmärrys todellakin niin kuin kasvaa.